Katso, oi kiva, se on tiltaltti. Se on muuttolintu. Se on viettänyt talven etelässä ja on tullut nyt takaisin. Mutta se palaa nykyään aiemmin kuin ennen. Kun minä olin lapsi, tiltaltti tuli takaisin melkein kaksi viikkoa myöhemmin, mitä nykypäivänä. Ilmasto on muuttunut. Monet eläimet muuttavat käyttäytymistä. Kyllä, maapallosta on tullut lämpimämpi. Maapallon keskilämpötila on aina vaihdellut, mutta viimeisen sadan vuoden aikana Maapallon lämpötila on noussut nopeampaa tahtia kuin koskaan aikaisemmin. Tämä on ilmaston lämpeneminen ja ei ole epäilystäkään siitä, että ihminen on siihen vaikuttanut. Pääasiassa kasvihuonekaasupäästöjen johdosta. Tällä on merkittäviä seurauksia ihmisille, eläimille ja kasveille. Siemens huomaa, että muuttolinut muuttavat tapojaan, kun ilmasto lämpenee. On myös paljon muita esimerkkejä lajeista sekä kasveista että eläimistä, joiden elinympäristö on muuttunut. Pohjoisnavalla jääkarhuista on tullut huomattavasti laajempia viimeisen 30 vuoden aikana. Kun jää sulaa, jääkarhuille jää vähemmän tilaa elämiseen ja ruoan metsästämiseen. Jotkut tutkijat pelkäävät, että jos jää katoaa, niin käy myös jääkarhuille ja Etelänavalla Antarktiksella jääpingviinien määrä on vähentynyt samalla aikavälillä. 30 vuotta sitten oli vielä 32 000 parittelevaa paria, tänä päivänä vain 11 000. Ilmasto vaikuttaa myös kasveihin lämpimämpi, kuivempi ilmasto on aiheuttanut vuoristonilurin nopean lisääntymisen. Nämä hyönteiset ovat tuhonneet yli 40 miljoonaa hehtaaria mäntyjä Pohjois-Amerikassa. Se on melkein 70 miljoonaa jalkapallokenttää. Ja kaikille, jotka asuvat metsissä, tämä tarkoittaa radikaalia muutosta. Se toimii näin. Kun ilmastonmuutos aiheuttaa kasvien tai eläinten kuoleman tai muuton, toiset eläimet kokevat enemmän kilpailua ruoasta tai niistä itsestään tulee mahdollisesti saalita saalistajille, joita ei ollut aikaisemmin. Tämä vaikuttaa koko ravintoketjuun ja voi muuttaa koko ekosysteemin. Elinympäristö muuttuu myös ihmisille. Jos jäävuoret sulavat, merenpinta nousee ja suurin osa maasta joutuu veden alle. Toisilla alueilla voi esiintyä kuivuutta ja huonoa satoa, vaikka aikaisemmin nämä ovat olleet tuottoisia alueita. Emme vielä tiedä varmasti, mitä tämä tarkoittaa tulevaisuuden kannalta. Jotkut tiedemiehet ovat huolissaan siitä, että monet ihmiset joutuvat muuttamaan. Tämä aiheuttaisi levottomuuksia ja konflikteja. Tämä kuulostaa kamalalta, mitä me voimme tehdä? Tämä on vakavaa. Jotkut eläimet ja kasvit ovat vaarassa kuolla sukupuuttoon. Ja laajat alueet voivat tulla asuinkelvottomiksi myös ihmisille. Meidän täytyy pysäyttää ilmaston lämpeneminen. Ei ole helppoa tietää miten, mutta tarvitsemme poliittisia päätöksiä, jotka edistävät kasvihuonepäästöjen vähenemistä. Ja meidän pitää estää metsien hävittämistä ja liikakalastusta, jotka muuttavat ekologista tasapainoa. Ja meidän kaikkien täytyy miettiä, mitä teemme jokapäiväisessä elämässämme. Voimmeko säästää bensiiniä, sähköä tai vettä? Jokainen voi harkita tarkkaan päivittäisiä valintojaan. Jokainen voi osallistua omalla tavallaan. Omalta osaltani olen laittanut aurinkokennoja katolle, joten käyttämäni sähkö on ympäristöystävällisempää.